No niin, hyvät katsojat. Tarkoitukseni on eilen Eurassa, kun olin Demari-iltamassa, niin kuvata ensimmäinen tämmönen 3D-elokuva tuolla Euron Demari-iltamassa. Olisi ollut Demarinaisten 110-vuotis joulukuvaelma, mutta valitettavasti siellä oli liian vähän valoa, niin ei onnistunut, vaan meni pieleen se otos, kun tänään äsken katsoin, että olen pahoillani kaikille niille, ketkä olisi halunnut nähdä se tällä YouTuben kautta. Niin tosiaan tämä lähetys on kolmiulotteisena ja sen pystyy katsoa, jos on tämmöiset siniset ja punalinssiset tämmöiset silmälasit. Niitä saa noista elektroniikkakaupoista ja myöskin netistä voi tilata semmoisia pahvisia. Tai sitten jos on kotona, niin vanhat tämmöiset sininen punainen lasi, mitä on elokuvissa joskus, esimerkiksi toi Fredin viimeinen painajainen oli ainakin osittain kolmiulotteisena, niin voi myöskin niitä käyttää siihen. Ja kokeillaan nyt sitten kolmiulotteista, minkälaista on. Ajattelin kokeilla tällä mun pinssillä, kun mä tuon se teille lähemmäs tohon noin silmien eteen, niin se tuntuu siltä, niin kuin se leijaisi siinä edessä. Tai sitten jos mä vaikka esimerkiksi ojennan käteeni tähän näin, niin voidaan vaikka kätellä tästä. Ihan tämmönen kokeilu tähän alkuun.